Tuu mukana vaan itse. Ja koiramaailmassa käyttää kaikki alistuvat elkeet, niin kuin katsottiin. Ei lähde, niin kun toinen tolle irvistelee ja muuta, niin hän viestittää koko ajan ihan muuta, että hän ei halua taistella, että se hieroo niin kuin sopimusta, että eikö me voitais nyt olla molemmat. Ota vaan siitä pois. Mieli tekisi lähteä perään, mutta niin kuin huomasin, että jarrut päälle. Et ekaksi, että joo, menenpä siitä. Ja noin. Katse alas, pää alas. Ja noin. Elikkä niitä alistuvia elkeitä se esittää nyt koko niin kuin kirjon, että miten, niin kuin, ettei toinen hermostu yhtään enempää. Ja tää on sitä kuuluisaa sijaistoimintaa, kun toi nenä on maassa koko ajan. Nuuhkitaan ja nuuhkitaan, niin se helpottaa, kun hän tekee nyt tuota nuuhkimishommaa, niin ehkä se susi häipyy nyt tosta pois. Ja niin kuin näkyy, kaikki liikkeet on vähän kuin hidastetusfilmissä. Mennään sille hyvin rauhallisesti.